Tässä ainakin ottaa, kun 2 kertaa nopeasti painaa, niin se lähtee hakemaan. Mut sit kun täällä on joku puhelinnappi vielä erikseen ja... Näitähän... Mullekin oli silloin, mikä mulla on vielä kotoisa. Kyllä se varmaan tuo. Kotona se erikseen se puhelin, niin siitä piti jotenkin valikoida se. Nyt se peippas jotain. Lampianakin puhelin. Joo. Sitä se hälyttelee. Nyt se taisi mennä kiinni. Lähetään myö hiljalleen. Ei nyt se soittaa jollekin. Niin toihan tossa... Ei jäävetille se. Toihan tossa just ollut. Painelle tai... Näköjään Sella joutu sitä. Mikä kysymys on? Ella! Joko otatte sen kiihytyksen, niin jos hän ajaa sit tolla ja siis saat tätä kokeilla. Niin, mut yhden kerran. Joo. Kaikki oikein meni. Mihin kaikki oikein meni? Vittu tuo auto, kun ei oo toista käsijarrua. Voisiko se siitä johtaa? Niin, kun se nappasee sinne variaattorisen pidon. Niin, no se voi se variaattorin napsauttaa. Mun nimittäin se ja Tonil molemmin se tekee semmosen pienen. Siinä on koorit, jos siellä on klappi, kato siihen akseliin, siinä variaattorissa vähäkään, niin se konaa. Onhan niin vähän. Niin, no se tekee. Joo, tekee ton. Niin, just tuo kolahus. No, sit on verhoiltu paremmin. Sinun lähteelle ihan tosi nätti. Takana, niin sitä ei välttämättä kuule. Ei sinun naksahtanut. Sen jälkeen se lähtee vetää ihan... Se niin iso kaasulla lähetä, nyt ei kuulunut mitään. Näet pikkuvenkä. Minun pelottaa se ajaa silleen, että puhelin kolahtaa jotakin ehkä hajottavat puhelimia. Ei. Siellä lähti rampleri heti. Näyttää, että mönkiä kulkee yksinään, kun niin pieni ajaja perin. On tää paljon repiä, mutta tää käy käsiin paljon enemmän kuin ihan erilainen. On erilainen. Jotenkin meillä on paljon vakaampi, kun tuossa pattien päällä kun joudut sivuuttaa, niin tuntuu, että tää kippautuu minuumainen niin paljon paremmin niin tasalta. Kyllä. Eikö sulla ole leveämpi? Mikä se on paljon? Mikä sun roikkuu tuolla kaaren sisässä? Missä? Pyöräkotelossa. No niin Niskari eessä. Siellä on joku irti. Valo! Ammotahan edes! Ei se onko lamppu. Kattovalo. Mistä jännitti tulla tuo mäki alas? Sieltähän ne kaikki autot saa. Oh. Ja vauhdilla jotkut. Joo. Me äsken kokeili noin, niin tuumasin just, että vois ottaa suunnistuksia ihan hyvin. Niin kato, vaikka se on, niin, vaikka se on takapotku, niin kyllä me luulen, että tuolla pärjäisi. Ne voi kantaa kahteen. Niin. Tulee vaikea tilanne, niin pojat kantoi joka rastille. Kyllä me luulen, että tulisi ensi vuonna sit sääntöä, että tollasta ei saa olla. Tää sanoo äsken tää minun kuuluke, että tää lopettaa intercomi. Se kyllä. Täältä kuuluu. Kuuluuko minun? Sieks sä oot? Missä sä oot? Oli pojat
Nainen ei varmasti näe yhtään mitään. Ei se tarvii hänellä. Käydäänkö heittää tuolta takakautta? Sellaisille, ketkä aloittelee sitä hommaa. Kestät se kyyvit? Pitäisikö ajakin tuolta vielä takas? Mitäs me nyt teemme? Otto jotakin hämärää, hävis virra. Nousehan ylös, katsotaan, että onko akkukin kunnossa. Pois. Pitää tarkastaa kytkennät kotona. Joku on varmaan jäänyt löysällä.